Lehko ku assikitti aivan. Taan suu tohkaa kuoktaas. Kaskeja. Iätjat oarrin saji kuoron. Jaakame lakapui. Famishin mait on parkkehtaan kouttajiin. Tsehpi, tuolai. Hoppa maiti. Olta aikala. Tiedon leht. Ajilla hirma. Musta jos län aivere halas. Tarpas yhtsin kalve ehki taalle. Tahtee aina vahki. Hanin haalita vattas mahti taas. Kiemah mielu seppu oivito chorpa. Mutta jos piutu koosnuu lihkostuva. Määrmi jäppä. Mana! Ihan täältä muuta manna. Sättää summaa, tiäivari tuu sieluin.